Haltia kohti. Let's go. Tuolla. Oliko Lapissa hyttysiä? Ui. Suomen korkein kohta, check. No niin, päästiin Kilpisjärvelle. Loppujen lopuksi ei pystynyt ihan 1300 kilsaa ajaa yhteen päivään, niin ajoin eilen sellaisen 900 varmaan. 950 kilsaa, melkein 1000. Sitten me pysähdyttiin Muonioon yhdeksi yöksi. Ja nyt ollaan maanantai-aamuna tässä puolen päivän aikaa Kilpisjärvellä, tässä Kilpisjärven luontokeskuksen vieressä. Tällä hetkellä ollaan tossa. Eli tänään yhteensä semmonen 30 kilsaa. Ja tuolla sitten vedetään yö. Vieressä näkyy Saanaturut, matkaseurana Emilia. Suunnilleen kello 12 ja me lähdetään vetää Haltille ja takas semmonen 110 kilsaa. Suunnilleen 4 tai 5 päivää ajateltiin, että kestäisi siinä. Sää on melko kuuma, että tästä mennään. No se joltain sekoitukselta. Kivikkoista maasta. Ja valitsen tän joka kerta mieluummin kuin semmosen valtion tekemän soratien. Kyllä. Saarijärvelle vielä 4 kilometriä. Täältä pikkuhiljaa. Nyt ollaan Suomessa. Ja nyt ollaan Norjassa. Eli tämähän menee osittain myös Norjan puolella tää reitti. Noniin, tuppa Norja. Kivikko jatkuu. Ja loppua ei näy. Puolella on aika upean näköistä. Ei olla syöty koska monelta? 9 aamulla. 8. Niin. Siitä on kohta 10 tuntia. Ja katteltiin karttaa, että ollaan tässä Saarijärven kulmalla. Eli jäljellä tämän päivän suunnitelmien mukaisesti 20 kilsaa. Taas Never Stop the Madness. Saarijärvi näkyy takana. Ja on kyllä ollut koko matka Saarijärvelle ja siitä eteenpäinkin hyvin kivikkoista nousua nousun perään. Toi takana näkyvä tunturi on 1028 metriä korkea. Huippu aiemmin alhaalta katsottuna. Nyt ollaan jo hyvin paljon korkeammalla tai niin kuin lähempänä samaa tasoa. Ja kohta ollaan menty ekat 20 kilsaa, niin pakko sanoa, että nämä on aika brutaaleja kilsoja. Tämmöstä maastoa. Käytännössä nousua koko ajan. Sitten tällä säällä aurinko paistaa sillä, että on oikeasti helle. Sen lisäksi kaikki itikat, jotka kyllä pysyy poissa kävellessä, mutta heti kun pysähdyt, niin niitä on joka puolella. Joo, brutaali eka päivä. Sinne men. Kädet viileni ja tuli pesuksi. Siitä vaan joo. Hienon näköistä. Kato kun aurinko laskee just ton tunturin taakse. Upea. Ja oli kyllä siis paras kulkuisin polku
tähän mennessä ehdottomasti. Tossa on vähän. Hyvä, ne vaan sidot just ja sit mennään. Oi et, tää on ihan jääkylmää, täydellistä. Nyt ei tuu ihan heti mieleen, koska on yhtä hienoissa maisemissa tehty vesistöylitys. Tää tekee jaloille niin hyvää. Oi. Siis tää vesi oli varmaan jotain, tuntuu joltain 4-asteiselta. En tiedä mikä on totuus. Eikä oo kylmää. Joo, tää osasta on selkeästi tulvinut vähän ylikin tää. Vesistö ylitetty. Aurinko laskee edelleen. Vois olla huonompikin sää. Ehkä. Kello on varmaan jotain 11 tai 12 välillä ja nyt ollaan menty vajaa 30 kilsaa. Ei menty ihan sinne Meekojärvelle asti, mutta tähän lähelle sitä. Se on vaan tonne päin jonkun aikaa, niin nyt otetaan teltta pystyyn. Ja teltta tähän ja sitten Untemaille. Eli hyvää yötä ja huomiseen. Hyvää huomenta. Lapissa nukuttu suhteellisen hyvin. Miten sä nukuit? Ihan hyvin. Eiköhän tästä aika pian lähdetä painamaan taas. Teltta purettu ja matka jatkuu. Sää on melko lämmin taas. Ja ehkä pahinta just onkin se, että sää on lämmin. Mut sit hyttysiä on niin paljon, että pitäisi jotenkin suojautua. Niin tästä tulee pieni dilemma. Ja sen takia ehkä sanoinkin, että tämä voi olla yksi rankimpia aikoja suorittaa tää kyseinen vaellus. Jos jotain positiivista, niin ei ole kylmä ja jos kastuu, niin kamat kuivuu sitten myös. Tästä näkee hyvin matkan seuraavat pisteet, eli jatketaan järveä pitkin jonkun matkaa. Ja tuolla taustalla näkyykin sitten varmaan se, mihin ollaan jossain vaiheessa kiipeämässä. Täytyy sanoa, että olen hyvin systemaattisesti joka kerta kun olen arvioinut tällä reissulla etäisyyttä, niin aliarvioinut etäisyyden kulkusta metsää ja nousuja, laskuja, kivikkoja, vaikeita kulkua, hyttysiä ja kuumuutta. Ja sen takia ajattelin, että joo, 5 kilsaa sit syödään lounasta. Nyt on mennyt oikeesti varmaan, me ollaan liikuttu tunnissa ehkä, mitäköhän mä sanoisin, 2 kilsaa. Sitten alkaa se nälkä jo olla aika kova siinä vaiheessa, kun tajuu, että edessäkään ei ole mitään vielä helpotusta. Ja sit kun vaan jaksaa puskea niiden ärsyttävien epämukavien kohtien ohi, niin sit erämaa palkitsee. Ei auta kuin ihailla. Ja toi väri.
puoli, johon pistetään teltta pystyyn. Tästä eka. Ui. Antille, joka näkyy tuolla. Tajusin, että kaasut vetelee aika viimeisiä, niin ei oo ihan ideaalinen tilanne. Jonkun verran se on aika vaikea tietää paljon sitä kaasua on. Toi Tired Curry on semmonen, no syön nyt vaan tässä vähän se. Sitten tää kebabsty on semmonen, nyt sitä ruokaa. Nyt on kiireen ruokaa. Mankautaa, kustaa, kavia. Nyt me syödään ja mennään telttaan ja huomenna lähdetään sitten haltia kohti heti aamulla. Kevennetyllä varustuksella laitetaan teltta tähän. Se on asia mitä monet tai jollei kaikkikin teet täällä. Täällä on paljon telttoja, mutta suurin osa teltoista on ihan tyhjänä ja meillä on muitakin, kenen kanssa puhuttiin, ketkä on lähdössä huomenna sitten haltia kohti tästä. Niin nyt sanotaan hyvää yötä D2 osalta ja palataan huomenna. Vai onks kello 6 aamulla? Emilialla on korva ihan hiton turvannut. Sitten sulla on koko kaula täynnä jotain puremajälkiä. Sitten sulla on tossa olkapäässä ihan sikana puremajälkiä. Mutta toisaalta teltta jäi sinne. Siinä se nyt on suhteellisen läheltä. Ja tuolla kaukana. Vika pätkä. Lunta ja kivikkoa vielä. Tulee snow blindness. Ja tuolla on Suomen korkein kohta, mutta sit tän itse Haltivuoren korkein kohtahan on Norjan puolella. Ja mä en oo varma, onko se toi vai tää missä mä oon nyt vai toi missä mä olin äsken. Mun mielestä näyttää, että tää olisi niinku kaikista korkein kohta. Parikymmentä metriä korkeampi kuin toi piste. Niin. Suomen korkein kohta. Kuinka moni on ollut Suomen korkeimmassa kohdassa paljon jalaa? 324. Moikka Halti. Ja hello kotimatka. Eli puolivälissä ollaan. Kyllä, ottakaa kanava tilaukseen, jos tämmöiset videot kiinnostaa, niitä on tulossa lisää. Moikka! Hyvä lisää. Elämäni pisin kilsa.